Jaahas. Rupesin nyt sitten tämmöstä tasauskauhaa tekemään. Tää on pahvista ja Jesarilla nyt mallailtu. Ensimmäinen näkyy tässä, ensimmäinen versio. Sitten tuli aivan liian tilava, aivan liian järeä ja ehkä vähän liian kappeakin omaa makuun. Tää on tietysti tämmönen, että tää on pelkästään päässä suunniteltu. Kun nyt sitten taas tosta viisastuneena totesin, että seuraava täytyy mallailla tuohon koneeseen ja katsoa, että se näyttää silmää hyvältä. Tässä nyt tosiaan hiukan Volvon paineiden kanssa ollut tekemistä. On hiukan nostettu niitä. Ne oli reippaasti alhaalla siitä, mitä siellä pitäisi olla, niin niitä nostettiin nyt sitten 170. Pitäisi vakiona muistaakseni olla, ja siellä nyt olisiko 185-190 on nyt. 200 jälkeen loppuu moottorista voimaa, että ei siihen nyt paljon nostamisen varaa enää ole. Lähdetään kokeilemaan tästä hiukan raivaa tilaa. Täällä on taas niin paljon kaikkea tehty tai siis kaikkea muuta tehty paitsi siivottu. Niin ehkä tähän tarvitsee semmonen pieni pikainen järjestely. No niin, nyt on hiukan pahimpia siivoiltu ja saatiin tähän hiukan työskentelytilaa. Ikävästi vaan pieni öljyvahinko käynyt tässä kohtaa juuri näköjään toi paineokkuu vaihtaessa, mutta oi muu hirmun kanssa nyt imuutettu siitä ja eikä se tuosta nyt koitetaan välttää tuossa kohtaa hitsaamista nyt sitten ainakin. Mutta joo. Siellä näkyy materiaalit. Noista pitäisi tulla se täydellinen tasauskauha. Tosta nyt varmaan hiukan huomaa, että tuon pahvisen kauhanteon jälkeen nyt koko vielä pieneni hiukan, tuon nyt tietysti ylösalaisin tällä hetkellä. Mutta joka tapauksessa tästä kun otetaan tää pieni muistilappu, niin tuo pohjalevy 1350 leveä ja 6 millistä pelliä. Ja no kyljet on, elikkä nuo pienimmät platkut tossa, ne on 350 x 220. Ne on nyt semmoset, että kylkipalaset jää niiden sisälle ja sisälle kun tehdään vahvikkeita, niin katsotaan, että saadaanko 2 kipaletta aina yhdestä. Oma ajatus oli, että laittaa yhden tuohon keskelle vähän isomman vahvikkeen ja puoleen väliin sivuille sitten vielä semmoset hiukan pienemmät lirpakkeet. Ja tuo huuli tietysti tuolla takana, niin ainakin oman järjen mukaan niin vaatii kans omat pienet tuet vielä tälle puolelle, niin saadaan sitten tuettua mukavasti sitten reunoista ja keskeltä niiden tukien kohdalta. Mut joo, ei se, ruvetaan vähän leikkailemaan, mallailemaan kylkiä varmaan ensimmäisenä sitten.
tommonen siitä alkaa muotoutumaan pikkuhiljaa. Kävi semmonen lapsuus tasa, että meni heftaamaan nyt noi päädyt kiinni jo ennen kuin olin ottanut sitten taas piirustukset noista sisälle tulevista tuista, mutta yhden koitin tehdä sit sillai karkealla käellä, mutta se meni nyt sit ihan poskelle, et mennään sit 2 tuella näillä näkymiin. Rälläkästä loppuu akku. Stockmannilainen antoi henkeensä tuossa muutama viikko sitten. Se on enemmän tehty vissiin sitten hipsutteluun kuin niinku leikkaamiseen. Semmonen siitä vähän näkee tommonen takahuuli tulossa. Nyt sikko myöhemmin rupesin ajattelemaan, niin mä taidan tehdä sillä lailla, että mä vedän tosta liittimestä kiinnikkeestä, mikähän nyt sit onkaan. Niin vedän siitä tuet tohon pellin perälle ja olisiko sitten toiset tuet näihin sivuihin vaan, niin katsotaan. Ja se sillä lähdetään kokeilemaan. Ja sit sisäpuolella tosiaan kaksi tukkee, mut no niitä mä en nyt saanut leikattua loppuun, kun rälläkästä loppuu akku tai akut. Sovitellaan hiukan, tai pistin sen tohon vähän sovituksen vuoksi. Siinä näkyy edessä tuo meikäläisen niin sanotusti yleiskauha. Joo, no miehekkäin kokoinen myös. Mutta siis semmonen, että sen kanssa selvii järkevästi tämän koneen kanssa. Ja no, sanotaanko näin, että tätä kun vertaa täältä niin ei se ei loppupeleissä se ei oikeasti näytä enää tuossa puomin päässä. Se ei näytä enää hullulta. Loppupeleissä aika hyvänkin näköinen tuossa. Tietysti sitä nyt ja laaja kulma kamera käytössä ja tosiaan videokuva, että miltä se sitten loppujen lopuksi näyttää vieraan silmin, mutta on pakko myöntää, että tässä kohtaa katsottuna niin kyllä se omaan silmään näyttää ainakin erittäinkin hyvältä suhteessa koneen kokoon. En tiedä, miltä se näyttää sitten siellä ruudun päässä, mutta tässä niin kuin livenä se ainakin näyttää erittäinkin tähän koneeseen tarkoitetulta. Tässä alkaa sen verran isot niin sanotusti akun tyhjyysongelmat vaivaamaan, että ehkä täytyy tässä välissä käydä vaihtamassa akkua laturiin ja laittaa seuraavaa. Tässä näkyy jono. On selvästikin ollut liian hyvät valmistelut, kun ei laturi pysy perässä tähän asti. Vielä yksi on riittänyt näissä harrasteluissa. Mutta joo, semmoiselle mallille se nyt tänään sit saatiin. Meinas unohtuu. Otin tämmösen mikä tää nyt on, kulmaraudan, että saa laittaa vahvikkeeksi tuohon. Kamera taas tekee sit kauhean pienen näköisen, mutta se on ihan hyvän kokoinen kauhan kokoon nähden. Niin meinasin unohtaa sen, että sanotaanko, että voi olla, että oli hyväkin, että nuo akut loppuu. Että oli aikaa vähän katsoa ja miettiäkin mitä tekee eikä vaan tehdä. Tässä on yksi on vielä leikeltävänä. Sitten sen jälkeen alkaa
muotoillut tonne sillä lailla, että saa ton kulmaraudan kanssa menemään. Ja katsotaan nyt, se kun oli kaivinkoneessa kiinni, se hiukan nulju, mutta se voi olla kanssa tuo kulmaraudan puute. Ja sit se, että kun se on siellä ja 2 tukee, mä tahtoisin uskoa, että siitä tulee aika tukeva. Ja piti pätkästä video, kun oli tää ensimmäinen, minkä sai leikattua, niin tukipalanen mennyt hukkaan. Kyllä se pakko myöntää, että mulla menisi varmaan pääkin hukkaan, jos se olisi tuossa olkapäitten välissä kiinni. Mutta tosiaan tämä tulisi sit noin päin. Noin päin tulisi. Totesin, että tuolta tuo reikä jäi hiukan pieneksi. Mä vedän sen varmaan tohon hiukan pidemmälle auki. Olen nähnyt, että näissä on semmosia, en tiedä mikä on merkitys, mutta tehdään samanlainen. Samanlainen, eikä se nyt tarvitsekaan ympäri asti olla kiinni. Pysyisikö se siinä? Olisiko se niin ystävällinen? Nyt se taisi nalkata. Oma ajatus olisi, että tuommoiselle etäisyydelle tuosta kiinnikkeestä molemmat, niin se olisi suhteellisen lähellä tuota kiinnikettä kuitenkin. Tuohon tulee sitten kulmarauta vielä, tukee entisestään ja tulee painetta enemmän näihin tukiin, mikä tässä on, niin tai kohdistuu paine enempi siihen. Niin. Tahtoisin uskoa, että se kestää. Tällä nyt kuitenkaan ole tarkoitus mitään kuution kiviä lähteä repimään, vaan lopputasoitukseen just murskeen kanssa ja mullan kanssa. Ja no mitä sitten onkaan. Välillä voi ottaa hiekkaakin. Kaikki enempi vähempi nyt semmosia materiaaleja, että tahtoisin uskoa. Niitä tässä on tosiaan, muista onko sanonut, mutta tilavuus kutakuinkin 100 litraa. Niin kauha itsessään, oliko nyt 65 kiloa oli laskettu näille materiaaleille. Tietysti sitten kiinnike ja nuo takatuet, mitä siellä on, niin tuo pikkusen ekstra, mutta sanotaan, että alle 70 tahtoisin uskoa, että on lopullinen paino tämän kauhan kanssa. Ja siellä pohja on ihan yhdestä isosta plootusta. Katsotaan kuinka kauha toimii. Katsotaan kuinka pohja kestää. Näin edespäin. Tulevaisuudessa sitten, jos joku paikka näyttää ratkeamisen merkkejä, niin sitten sieltä vahvistellaan. Eipä nämä pikkukoneet tunnu nyt kauhean paljon kauhaa syövänkään. Joo. Ei mitään, mä latailen akkuja, omia sekä tuon keltavihreän, mikä hän nyt sitten onkaan. Ja mä palailen taas sitten jossakin kohtaa hallille jatkamaan tätä projektia, kun akut on täynnä ja taas on vähän aikaa. Jaha, sitä tekastu taas pikkusen matkaa eteenpäin. Edellisestä pätkästä, kun huomasin video ottaa. No nyt taitaa olla, en muista tällä, että mitä siellä oli, mutta kiinnikettä on nyt hitsailtu, sillä että sain kaivinkoneen kanssa sitä pikkusen vähän retuutella. Keskituet laitoin, pistin nyt sitten loppujen lopuksi 2 kipaletta. Ja tuolla on sitten myös tietysti hiukan laitettu paikalle jo tukirautaa. Ja nyt viimeisimpänä sitten tein tämän muotoisia, onko lämmin? On se vähän lämmin. Tuon muotoisia tukia latikasta. Tästä taitaa nähdä parhaiten. Elikkä noin, ja sit se olisi vielä tarkoitus saada jollain tapaa hitsattua kiinnikin. 4 kipaletta näitä tohon perään tukemaan, ja tähän tulee vielä pystylatat, kato. Ja sieltä löytyy. Elikkä oliko nyt? Tässä ollaan näin päin, kyllä, ja tuohon noin tulee. No, ei nyt näköjään tahdo pysyä siinä lainkaan, mutta ideasta pääsee kuitenkin kiinni. Eli tukkee tosta itteensä tuohon kauhan selkään ja sitten pikkusen matkaa pohjaa. Se on sitten hitsailtu sille mallille, että teoriassa tahtoisin uskoa, että
Tai siis sanotaan, että nyt sen pitäisi kestää se, että koneen teloja kun kevittää ilmaa ja päänteilyt, kääntyilyt. Katsotaan kuinka käy. Täytyy puhelin laittaa lataukseen ja tuosta tuo Valtteri kuvaamaan, kun kokeillaan, että kestääkö se vai hajoako se vai millä tietysti vähän tunnustelemalla. Ei nyt lähdetä ehdoin tahdoin vielä uunituoreena repimään rikki. Sanoin, että ei mitään hullutteluja, mutta tästä meni jo vähän hullutteluksi. Mutta telanpäät on ilmassa. Täällä mikään ei napsu eikä kolise. Se olisi ollut se ratkaiseva. Se olisi ollut toinen ratkaiseva 260 kilosen potkasu. Mä en ole vähän jo lihonnut, mutta kuitenkin. Eiköhän se kestä tää pikkukoneen painon. Tuossa näkee nyt sit aika hyvin vähän, että millainen siitä loppujen lopuksi tuli. Noin 100 litraa. Pitäisi olla tilavuus karkeasti 135. Tai kuten metallimiehet puhuu, 1350 leveys. Ja helkkari, mitä mahtoi nyt olla pituutta sitten tuolla pohjalla. Olisiko 60-70 senttiä ollut sitten. Tähän loppuu vielä menee nyt huomiselle kyllä, mutta tähän loppuu vielä pieni kokeilu. Katsotaan miten se käyttäytyy. Mä teen kaikesta yhden saman videon, niin saa sitten kerralla katsoa. Jaahas, uusi päivä, uudet kujeet. Se tarkoitus tänään hiukan koeajaa katsoa, että kestääkö se, laukeeko se, mitä se tekee, onko hyvä, onko huono. Yms. Hiukan oli jotain jäänyt vielä Volvon rungon sisälle näemmä. Sain hiukan laittaa vielä lisää imuhirmua. Mutta ajetaan kone ulos ja tuolla on pieni määrä mulla 08, niin kannetaan tähän pikkuinen määrä ja levitellään se, katsotaan, että kuinka se käyttäytyy. No, ei nyt voi sanoa tosi toimissa, kun on niin pieni määrä, mutta sanotaan näin, että itse työssäni kuitenkin.
No niin, otetaan tähän loppuun nyt sitten vielä tämmönen pieni videonpätkä omasta mielipiteestä ja katsotaan sitä nyt vielä hiukan tarkemmin, että tää on nyt tosiaan otettu nyt sit ilman laajakuvaa, niin saattaa näyttää hiukan erilaiselta tai mittasuhteet eriltä kuin aikaisemmissa pätkissä ja Valtterissa kanssa ilmeisesti jonkinnäköinen laajakuva, en muista kuinka paljon sen kanssa taisi enemmän tulla otettua vain noita kolmannesta persoonasta niin kuin noita videoita, kuvia, mutta tosiaan kokkomentat, itse olen kyllä tyytyväinen, ei ole kokemusta tämmöisistä tasapohjaisista kauhoista aikaisempaa, eli sanotaanko, että ei ole mitään nyt mihin verrata, mutta tosiaan nyt pienellä kokeilulla niin aika näppärästi saa niin sanotusti takaterällä painettua hiukan piukkaan ja siistittyä jälkeen. Tässä nyt tietysti eihän tämä nyt mitenkään jyrän jäljiltä ole, mutta siis sanotaan, että huomattavasti kovempaa, mitä tuollain niin normaalisti, kun huomaa mun 70 kiloa, niin 60 mitään, no 70 kiloa sanotaan on se piikun keittiö sen verran tehnyt tehtävästi, niin kengän jälki jää, mutta ei ole semmoista ihan pehmiää. Tosiaan tää tulos niinku viimeistelyyn. Tää nyt sit toteutettiin tosiaan niin, että täytyis mun hakea se mittanauha tähän nyt, se menee, mulla menee itselläni pää sekaisin, jos mä rupeen kertoa ja sit vielä mittailemaan myöhemmin, niin ei tuu 2 kertaa käytyä. Noniin, elikkä 50 senttiä on tämä. Oliko nyt 6 millin plootua tässä. Mä en tiedä miten tästä nyt otetaan mittaa, mutta otetaan nyt tosta huulen siihen mikä on huulessa kiinni, niin 23 senttiä. Takaseinään ylhäältä, olisiko siinä 26 senttiä ja ylhäältä sitten saa mittaa karkeasti 16 senttiä. Ja korkeus tässä isoimmassa kohtaa Eukan nafti 20 ja tietysti miinus sitten tämä tukirauta. Ja en tosiaan ole hitsari, ei ole luokkasaumaa, mutta näyttää kestävän. Hiukan tarvitsee muutamia kohtia vielä hitsailla, mutta se nyt kun mies saa uuden lelun, niin eihän sitä malta olla kokeilemaan. Sisälle tuli nyt nämä 2 tukkea. Takana tuo pieni lovi. Olettaisin, että se on nyt johonkin tavaran holvaantumisen estämiseksi tuommoista pidetään, ja olisi varmaan saanut vähän isompikin. Ja sitten on ylhäältä tosiaan hitsattu molemmilta puolilta kans tuo. Olisiko ollut 44 senttiä, kun näillä oli kaikilla väliä vai 40? No ne on 45 senttiä. Joo, kaikista tietysti on 45 senttiä. Mitä vittua tuossakin tapahtuu? Joo. Ja niin. Takatuet tosiaan on tuolta ei ihan pohjasta asti, mutta likimain 4 kipaletta. Ja sitten on nuo tyylikkäät jalat, missä komia sauma. Onneksi maali pelastaa. Mutta joo, hyvin se tuntui toimiva. Ja video tosiaan pitkän pätkää mä vedin ilman levyä. Siinä kun mä olin tuolla parkkialuetta tasoittelemassa, niin siinä mä pari vetoa vedin levyn kanssa. Mutta sanotaan, että ei ollut missään nimessä niin kuin pakko käyttää, että ei tullut niin kiikkerä. Semmonen, kyllä. Sanotaan näin, että oma mielipide on, että kyllä tästä hyvä tuli. En mä tiedä oikein osaako tähän nyt muuta sanoa. Tietysti vaatiihan sen lisää kokeilua ja tulee se lopullinen mielipide, mutta sanotaan näin, että ei ole tähän niinku, ei koe, että olisin 2 päivää nyt, 2 puolikas päivää tuhrannut tähän turhaan. Et olen tyytyväinen. Ja tosiaan, jos joku muu haluaa kans tehdä 1,5 tonnin koneeseen jotain tasauskauhaa, niin tästä saa sit hiukan osviittaa siihen. Joo.